No niin, pelataan Lukumin, joka on kanssa, joka on tähän mennessä muuta kuin vikissyt tuolla. Nee. Mikä nappia? Anna, mä en leikin näin. Niin. No leiki. Aha! F4 on toi komento. Anteeksi. Ja missä me ollaan? Tier 5 ja 6. Joo. Mulla on tää vielä... On tuo nelosia. Joo, yks. Joku kaks. Mistä mä lähden? Tänne. En mä tiedä, me johonkin mä tuun ammuun sua peräpanssari. Aha. Et vaan kuolle saastaisesta vihollisesta. Mulla on tää hieno iso tykki tässä nyt. Mä oon obliteratannut tällä ihmisiä koko päivä. Aha. Nee. Aakeli. Tää on hyvä vehje nyt. Mulla on varmaan T34 mitään vielä uutta asennettu. Nyt on Derpkan Matildalle. Niin. Jos se on Derpkan, niin eikö sinä pakko sitä olla hyvä? Niin. Niin. Jos kerran on Derp. Dö. With gold I mean. Oho. Mutta kai se on hyvä, jos se on Derpkan. Derpkan, if it's not. Well, I need to get the Churchill! Siellä on joku vihollinen spotattu. Oh, ahaa! Hetseri! Ammu sitten. Trevaa! Ai saada. Osuko takas? Osu. Hetseri meni kiven taakse piilo. No hitto. Mut. Se ei tullut pitkä pelisessio tästä. Miten niin? Pitää lähteä tän jälkeen. No ei sitten tullut pitkä. Mitä sä lataalit niin pitkään sitä patchia siellä? Joku puhuu tykistöllä! Apua! Tuolla menee, tuolla on joku tuo kyläs. Ja ton talon takana. Sinä niin. Matilda is a boss. Oh, yeah. Suottapi olla, mut suottapi olla olemattakin. Niinku sanovat. No tuo menee heavy tuolla. No, kai mä tällä vehkellä saan sen ehkä siellä on Churchillkin. No mutta, perkele. Ne on perä meihin päin. Hyvä. Sit me ehkä voidaan... Ai! What the fuck? Mitä vastaat? Mä näköjään kuolin. Joku kus. Churchill taisi nähdä. Joskus mä vihaan tätä peliä. Hitto. Auuu. Oli siinä. Heippa. Näkyillä. Joo. Mutta jatketamme. Okei. Okay. Niin, T28 vihollisella on kaikkea maailman muuta hauskaa kamaa. Vastassa tier 5 ja... Okei, tier 3:kin, että mulla on jonkinlaiset chanssit tällä. Joten päästäkää minut menoon. Todennäköisesti tää päättyy kauheasti, mutta... Mä haluun... KV1. Mä on pakko pelata tällä vaunulla. Tää on huono vaunu on. Hän kivasti tappanut tällä. Op.
Päästihän päälle ja päästiinkin alaskin. Tuohon kylään noi close quarters. Niin se osuu. Siellä on heavy tankkeja. Mennätkö siellä niinku tulla sieltä? Se oli aika hyvä osuma. Onks toi tällä puolella toi... Yks... Tällä vai tolla puolella? Enemy armor is hit. No, joku sen sai. Olisin voinut itekin saada, mutta... Mä sitten ammuin vähän liian hitaasti. Oh. No. En sattunut tähtään sopivaan kohtaan. Come on! Ouch. Ja joku tuossa. Critical hit. Critical hit. We didn't penetrate their armor. That one didn't go through. Penetration, but no kill. Mut ei... Oh! Enemy armor is destroyed. So lovely sound. When it tell me something like that. Semmonen. Exit battle ja toivotaan, että me voitettiin. Pitäis saamme tähän resiitsattua mitään, tai muuten asennettua mitään hienoa en saa, mulla on vaan nyt 1430 tonnia tarvitaan tollaseen. Ei kyllä mulla toi pitää. Resiitsata, että mä pääsen tonne ja tonne. Tota mä viitti ottaa, mä otan ton mieluummin suoraan. Okei, T34 uudestaan ja... Tai siis no, teille tämä on ensimmäinen, mutta on mä kai jossain videossa jo T34 pelannut. Joten otetaan se ja sitten saatiin Serene Ghost mapiksi. Ja ilmeisesti tierra nelo vitosia ja sit alaspäin, jep jep.
mikä mappi tää? Ei sano mitään. Jos me mennään tonne. Menisikö keskeltä? Tuolta mä en mene, toi silta on varmasti itsemurha. Paitsi jos sit pääsee yli. Meillä on nopealla tankilla, se voisi olla hyvä reitti, jos olisi suhtkot nopea tankki, jos on tehokas tykki, mutta... Mennään tänne. En muista ainakaan koskaan pelanneeni tässä kartassa, joten tää pitää olla uusi kartta. Tai sit mä oon saavuttanut jonkun semmosen tierilevelin, että tämä kartta on pelattavissa tai jotain vastaavaa. En tunnusta pelanneeni tässä kartassa. Siihen jäit siä kämppimään. Ei mahdollisuutta osua. Siä oot niinku vähän niinku kusessa siellä. Oh shit. Mikäs siulla? Siulla on tier 4, on siellä vaikka siinä, niin miu kilpen. Ei näy. Okei. Se otti kivasti osumaan, niillä ei oo tykistöä, että me voidaan kämppiä. Onks toi tier 5? Au! Fuck! Ja se oli sit siinä. Get out! Ja tämä on jättänyt. Tälläkin tuli voitto, ihan hyvä voitto. Saatiin kivasti expaa, nyt vaan pitää saada sitä helvetin paljon enemmän. 13,5 tonnia muistanekseni on tavoitteena. Sitten saadaan KV1. Jaha, tämä kartta mä ryssään tosta noin suoraan. Tonne suuntaan ja ryssään tonne kallion alle. Kasiin tai seiskaan. Jos pääsen. Aika paljon jenkkikalustoa. 2 hetseriä. Täältä vaan banchailla, kuka pääsee ensin yli, niin voittaa. Niillä on tier 3 ja meillä on tier 3, jos se, joku, se ryssää täällä ja spottaa mut, niin... It's really bad thing for my rush. Aivan nopee. Okei, alamäes 50, mut... Kumminkin. Se on alamäki.
Noin. Nyt vaan odotetaan, että joku spotataan, kun se tulee tätä mäkeä alas, jos spotataan. Sitten näyttää menevän tonne, noin ainakin meidän puolella. Siihen on osunut. Ei, se on todennäköisesti ottanut jostain damagea, jostain törmännyt johonkin, oma törmännyt tätä. No, hei siellä. Mä en varmaan pääse tuota rinnettä pitkin ylös. Oh shit. Enemy armor is hit. Come on. Yes. Oh shit. Oh shit. Enemy armor is damaged. Oh shit. Oh shit. Enemy armor is hit. Oh shit. Don't penetrate my armor, no. Ei ketään ollut suojamassa. Oli syy. Näin ei ollut kukaan tuolla ylhäällä. Tai se kuoli välittömästi. Oli aika tuolla. Molemmat on taistelussa. Tee 50 mä en halua. Mitäs mulla yksinkertaisesti tähän on? Hei kamaa, mä oon resit shotton. On mulla jopa tilaa ostaa se. En mä viitti 80 000 tuhlata. Se on tämä ja sitten... No AT1 saa nyt toistaiseksi jäädä. Jep. Resiege on tietenkin... Mikä me saadaan parempi moottori, meillä on 57 millinen tykki, me saadaan tommonen tykki, jolla on aika hyvä penetraatio. Tässä on vähän huonompi penetration, mutta damage on suurempi. Ehkä me otetaan se sitten, kun me se saadaan. Siis me joo, me resiege 100 toi ensin, koska me tarvitaan se. Asennetaan uusi moottori, koska se on aina hyvä. Ja... Sitten mennään takaisin garagiin. T34 on nytten taas tullut ja... Toivottavasti me tällä kertaa tehdään vähän paremmin tämän kanssa. Haiku ei, mä haluaisin sen uuden mapin, sen tundran. Missäs... Mutta sellainen... Tää on tää mappi. Mä oon siis tässä porukassa, joka rynnää tonne. Tehdään sit niin. Rush! No, meillä on vähemmän kuin tier 3:sia. Au. Mene siihen sit sinne vaan. Dustit, minun pitää saada tähän uusi moottori, ehkä mä saan tähän ensi uuden tykin. Koska tää on aika hidas. On mä nyt tota nopeampi, mutta kumminkin tää ei oo mikään mahti nopea. Tätä sitä saa uida. Au. Oikeesti ihan T34 oli käytetty, että pystyttiin ajamaan semmoisten pontoodien avulla joakkien yli.
Ja tästä näin mäki ylös. Come on! Ja sit sinne niin. Toivottavasti me... Mulla on huolestuttavan pitkällä tällä puolella. Antaa noitten mennä ensin. Mä mieluummin pysyn taempana ja snipaan noitten spottaamia vaunuja. Wow. Siellä on ainakin... Mä haluaisin tonne... Light tankin rangelle. Tuon noin. Jep, se oli ihan hyvä päätös, kaveri. Nyt painetaan puskaan piiloon. Mä tonne nurkkaan odottelen. Siinä mä inhoin tätä, ettei tässä voi kääntää tykkitorni. Niinku kuvakulma ilman, että kääntää tykkitorni. Okei, mä menen tän jonkun hippin talon taakse piiloon. Ja me ollaan häviällä tää aika mukavasti. Häviämmissä tätä aika mukavasti. Oh! No niin, sillä oli joku firekitti. Niin, joku muu sitten ampusi. Niin. Silleen menitte tekemään. No. Jos se olisi vaan pysynyt siellä spotattuna, niin... No. Come on. Jei, se, sinne meni se. Oh, musta tuntuu, että meidän spawnia ei suojaa kovinkaan moni enää. Toivottavasti siellä nyt joku on. Please, käällä kato tänne. Wow, you are not going to get me. Noni, new base being captured, selvä. Good job, boys. Mä uskon, että toi heavy tuolla, joka näkyy kartalla meidän basein lähellä, niin on toi niitten paras. Okei, kaksi tappoa ja mä oon tällä hetkellä... Mä oisin, vittu kun se olisi osunut vähän paremmin se yhteen, siihen joka ajoi mun ympäri ja yritti pakoon, niin vähän paremmin se ensimmäinen tai toinen alaukaus, niin mä oisin saanut siitä sen. Nä
Okei, mä yritän päästä tulee alueella ennen kuin... Noin. Noniin, nyt meillä on kaksi. Ja niillä on kaksi. Ja me ollaan pidemmällä. Ja sit toi onnistuu ampumaan, niin ne menetti sen käpin. Joten me voitetaan tää. Joten me voitettiin. Se oli hyvä. No, se ei ollut kaukana se hyvin. Jaa, siitä tuli ihan kivasti ainakin rahaa. Eikspä nyt en niinkään. Mä aika monta penetroin, mutta aika harvan mä tuhosin. Oho, mulla on HE kuteekin. Ihan sama. Hetkinen, päivityksessä tuli joku uusi vaunu. En kai se tullu mihinkään, mistä se olisi minulla. Ihan tosi. No, mulla on... ei mulla ole mitään mahiksi. Asenna se. Asenna se. Pitäisikö mennä tykistöön? Yeah. Jos mä saisin ton yhä nopeasti pelaamalla, niin... Sitten otetaan telaketjutkin vielä ja asennetaan nekin. Fuck it. Ne on niin halpoja, että otetaan nyt kaikki. Mitäs muuta meillä on? Nohan on sotkusta. Tuolla me ollaan tohon sit tohon. SU-85 olisi ihan kiva. Jatketaan T34. Ei mun on... Mä unohdin katto, onks täällä mitään muuta halpaa, mitä mä voisin researchaa. Toi olisi ihan ok. Parempi moottori, ehdottomasti. Me ei ikinä saada kasaan mitään näihin tarvittavia pisteitä, jos ilman mitään. Eli me ensin kerätään T4:lle kaikki muut tarvikkeet ja sitten vasta resitsataan. Aletaan spämmää kohti parempia malleja, mutta siihen menee ikuisuus. Aha, taas oli hyvää erää. Hyvää tuuria mulla. Tää heittää semmosia tiervitosia, missä ei oo... Peleihin, missä ei oo tiervitosta suurempia. Aika paljon KV1 näköjään, se on suosittu. Ja mä taidan mennä tonne päin, koska mä oon tässä reunassa. Se on yleensä mun taktiikka tässä pelissä, että... Jos mä spawnaan keskellä, mä menen keskellä. Jos mä oon reunassa, mä menen reuna, jos mä oon... Niin. Mä niinku hirveesti viitti mennä sinne, että... Mihin ei olisi tarve. Vaikka toisessa paikassa olisi parempi paikka, niin... Nyee. Toi, joka lähti tonne A1 kohti, on aika tyhmä. Meillä ei ole tykistöä, miksi sinne menee, eli se menee kämppiin. Tier 3, juu. Koska senhän, jos se haluaisi hyökätä, niin se pitäisi... Jos pitänyt mennä leikata tosta suoraan, mihin noi... Toi T28 menee ja Type 3... Type T34 menee, niin siihen suuntaan, kun se olisi rynninyt, niin... Olisi päässyt paljon paremmin flankkiin ja saanut hirveästi spotteja, mutta nyt se menee kämppimään tonne meidän spawnin lähelle. On kyllä varmaan hyvä taktiikka, jos vaan tietäisin sen taktiikan. Miten mä ammuisin? Miten se ampuu huti? Come on, russat. Teach your man how to aim. Oh. The loader's hit. He's moving slowly.
Ei mikään haju mikä osu, mut se vei mun puolet heltit kahdella osumalla. Loaderiin osu. Joku huutas tiimissä, mä katon kohta ne. Jes, tiimillä on minulla sanottavaa, ja kun mä oon nyt vaurioitunut, niin mennään sitten. Mennään kattoo mitä täällä on. Oh, siellä on heavy. Moi. You're gonna kill me. Yes, you want. No, nyt te tiedätte. No, siellä on semmonen, että se oli semmonen peli, että... Nähdään sit seuraavassa videossa, että kiitos katsomisesta ja näkemiin.